puhutaan pelosta, tänään kun puhutaan pelosta, niin eikä vaan pelosta, vaan pelon voittamisesta, <laughs> niin kun tämä ilta on ohi, niin menet tuonne kirjapöydälle ja osta esimerkiksi tämmöinen kirja kuin Salatut sanat. Tässä on yksi semmoinen tai tässä kerrotaan siitä, kuinka viedään sanomaa sinne, missä ei, ei ole vielä tunneta sanomaa. Ja tässä on semmoinen story esimerkiksi, että, että nämä olivat kääntämässä raamattua tämän heimon kielelle, ja, ja, niillä oli ongelma, kun siinä heimossa ei ollut sanaa anteeksi antaminen. Sitten yksi heimolainen, joka oli, oli tämän kirjoittajan läheinen työtoveri siellä, tulikin jossain tilanteessa loukatuksi. Siinä kylässä. Ja se sanoi, että, että nyt riitti, mä lähden tästä kylästä. Mä en tule koskaan takaisin, mä olen loukattu ja mä lähden pois. Tämä lähetystyöntekijä sanoa, että hei, että, että no teidän kielessä ei ole tämmöistä sanaa kuin anteeksi antamus, mutta tuota, että, että voisitko jotenkin niin unohtaa sen asian. Tämä tää loukattu sanoi, että eihän tuommoista voi unohtaa. Ja hän yritti niin kuin kaivaa sitä, miten, miten niin voisi ajatella, että, että sanoisi anteeksi. Ja sitten tämä lopuksi sanoi, kun tämän keskustelun jälkeen tämä loukattu ihminen, että mä lähden nyt ja tule koskaan enää takaisin. Sitten yhtäkkiä hän oivalsi tämä, tämä kirjoittanut, että hei, olisiko tässä antamus? Mä teen sulle jotain, että mä niin ajatukseni lähden siitä asiasta pois, enkä tule koskaan enää siihen takaisin. Mä, en tule, mä, lähden pois loukkaantumisesta, mä lähden pois pahasta mielestä, mä lähden pois siitä, että mulle on tehty väärin, enkä palaa siihen enää koskaan. Ja tämä oivallus sai siinä kielessä aikaan sana, mikä tarkoittaa anteeksiantamusta, joka tuli sitten raamattuun. Ja tämä loukkaantuja ei lähtenyt pois, oli hyvin opettavainen kertomus. Ja toinen, minkä sun kannattaa ottaa sieltä, villiä Vapaa, jossa puhutaan siitä, kuinka Jumalan seurakunta tarvitsee miehiä ja naisia, jotka ovat Kristuksessa vapaita. Eivät ole nyhveröitä, vaan ovat täynnä Jumalan voimaa ja uskaltavat. Ja nyt mennään siihen asiaan. Musta on jotenkin hirveän koskettava sellainen, että mä oon huomannut aika usein, että kun Jumala antaa jonkun, jonkun aiheen, joka jää sitten hän rupeaa puhumaan siitä, niin yhtäkkiä tuntuu niin kuin, että Jumala olisi antanut kaikille sen saman aiheen. Ja nyt ihan viime päivinä mä oon huomannut, että, että on ollut vaikka kuinka monta artikkelia eri lehdissä peloista ja pelon voittamisesta. Ja mä että oho, onpa, onpa jännä. Ja mä uskon, että se niin onkin, että Jumala haluaa aina niin kuin nostaa jonkun asian esille. Ja tänään meidän paikallisessa lehdessä kerrottiin siitä, että, että pelosta täällä länsimaissa 7-11 prosenttia ihmisistä kärsii koko ajan pelosta. Ja on niin kuin, niin kuin ei vaan niin, että, että pelkää, vaan on sen pelon niin valtama niin, että, että se, se, vaikuttaa siihen, että, että ihmiset ei niin uskalla tehdä, mitä ne haluaisi tehdä. Sitten siinä samaisessa artikkelissa kerrottiin, että erityisesti tämä on nuorten ongelma. Erityisesti se alkaa, siinä sanotaan äh, jonkun 14 16-17 välillä, kun rupeaa siis niinku se, oma paikkaansa siinä yhteisössä myös hahmottumaan. Ja, ja jotenkin tuntuu, että, että hei, mä en nyt tässä, tässä onnistu. Tämä tää on, tää on, tää on, tää on, liian kova juttu, tämä elämä mulle. Ja, ja sitten rupeaa kiinnittämään huomiota jo sellaisiin asioihin, jotka, jotka tota, on jotenkin, niin kuin tajuaa, että eihän näihin nyt pidä kiinnittää huomiota. Sanotaan vaikka, vaikka, että on vaikea mennä bussiin istumaan. Tuntuu siltä, että, että, että nyt, nyt, nyt kaikki, niin kuin täällä päässä, nyt kaikki kylää. Jotenkin tuntuu siltä, että, että, että mä, en, mä en uskalla istua siellä, ja tulee aivan, aivan hirveä paniikki ja pelko. Ja tuntuu siltä, että, että tuota että mä en selviä. Ja vähitellen saattaa olla, että tulee monia semmoisia pelkoja, pelkotiloja, jotenkin erilaisia asioita rupeaa pelkäämään. Mä en uskalla tulla julkiselle paikalle, mä en uskalla sanoa mitään, mä en uskalla esiintyä, mä en uskalla ottaa kahvia, mä en uskalla syödä, mä en uskalla mitään, koska, koska sitten tapahtuu jotain, joka pelottaa mua. Tai siis, että se, yleensä se ajatus tehdä jotain semmoista pelottaa mua niin paljon, että, että mä, en, mä en uskalla sitä tehdä. Ja, ja siinä tämänpäiväisessä artikkelissa sanottiin, että, että noin kahdeksan prosenttia nuorista kärsii siitä ihan sillä tavalla, että se on ongelma heille. No, tuota, Puhutaan taas jotenkin sillä tavalla, että mä haluan, että me saadaan tämä pelko niin kuin käsit käsittelyyn ja, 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 ja nirhataan se. Mutta tuota, kun tämä tuli puheeksi, mä otan ihan tässä vielä, vielä sellaisen asian, joka, joka liittyy tuohon, josta, joka on... on monesti semmoinen ongelma on, on esiintymispelko. Se oikeastaan liittyy näihin, näihin prosentteihin, mitä meistä on vaikea uskaltaa esiintyä. Tuntuu, että, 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 kyllä kaikki muu tässä menisi, mutta mun ei tarvitse sanoa kellekään mitään, mun ei tarvitse julkisesti sanoa mitään. Me, me monta kertaa niin se aikaa saa sen, että me ollaan... Me, me tuota, Sanat katoaa mielestä ja me, me me, äh, äh, kädet hikoontuu ja tulee vaikka mitään semmoisia reaktioita, että apua, tämä on ihan kauheeta, mä, mä en pysty tätä tekemään. Ja tuossa minusta tämä oli aivan oivallinen, ihana demonstraatio, niin kuin semmoinen jotenkin esitys siitä tämä evankeliointitiimi. Ajattelen siis, monen uskovan semmoinen erityinen vaikeus on siinä, että, että kyllä tämä muuten menisi tämä uskovaisen elämä, että kirkossa käydään ja raamattua luetaan ja, ja ylistetään, mutta älkää panko mua todistamaan! Ja jos, jos kerran voikin mennä niin kuin tuota, todistamaan mutta että, että koko ajan pitäisi todistaa niin se, se on se on liian paljon mä en, mä, en, mä, en, mä en selviä siitä sitten kun, kun te näette täällä tällaisia ihmisiä, koska joo, me ollaan, ja tälläkin viikolla on kaksi tullut uskoa, ja he kertoo, ja tulee yhä enemmän semmoinen niin suorituspaine, että ei kerta kaikkia. kyllä vielä senkin tuo, mitä tuota, sanottiin tuosta antamisesta, niin kyllä mä nyt senkin voin, mutta tuota, en mä nyt voi sitä tehdä, että mä antaisin niin kuin todistuksen. Se on liikaa. Mutta tiedättekö, että... että siinä on vähän sama asia siinä, siinä tuota, Jeesuksessa todistamisesta kuin tässä esiintymisjutussa. Tiedättekö, mikä siihen auttaa tutkimusten mukaan? Esiintymispelkoon auttaa esiintyminen. Halleluja! Mä luin oikein sen hienon tutkimuksen, jossa oli erilaisia että psykologian asiantuntijoita, he, he kertovat siitä, kuinka, kuinka pitää vaan sitten punastua. Ja pitää vaan sitten antaa käsien hikontoja, ja jos ottaa kahvikupia ja rupeaa tärisemään, niin tärisytä! Anna mennä vaan! Hallelujaa! Ja jos ei, ei tule mitään mieleen, niin seiso siinä sitten. Sillä ei sellaista, nyt mä puhun tässä niin kuin esiintymispelosta, puhutaan myöhemmin vähän laajemmin, mutta ei se, tuota, nämä kaikki pelkoon liittyvät asiat, just esiintymis, on niin syvällä sillä tavalla meidän tunteissa, sillä tavalla, että ne, ne saa vallan, mutta me voimme sillä, että me tahdomme ja me niin kuin uskallamme, Yli sen, mitä uskaltaisimme tehdä vaan sen, niin tapahtuu jotain sellaista, että se pelon valta voit. Niin kuin häviää tai sillä ei ole enää sitä valta, kun me otetaan ne kamalimmat asiat, mitä voidaan, ja mennään niihin vaan. Ja jos sulla on tämän evankeliumisin suhteen semmoinen niin kuin jatkuva huono oma tunte, että kerta kaikkiaan, Tuota, mä, mä, ymmärrän, ja täällä on opetettu paljon siitä, että, että pitää mennä viemään sanomaa eteenpäin. Pekka laulaa, että evankeliumi, ilo sanoma, me on, ja sitten tulee se apua. Että, että, en, mä selviä siitä. Evankelioimispelon. Siis mä puhun nyt evankelioijasta. Sittenhän se, sekin saattaa pelätä sitä evankelioidaan. Mutta Mä uskon, että useimmin siitä, että evankeli ei mene eteenpäin, se johtuu siitä, että evankelia ei uskalla, koska pelkää. Niin siihen auttaa se, että rupeaa tekemään sitä. Nyt mä pyydän semmoista, että, että, että kuinka moni teistä lupaa, mä tämä evankeliumi yhteydessä aina niin kuin haastan tähän, että kuinka moni teistä lupaa, että ensi viikolla ainakin yhdelle, yhtä, yhdelle kertoo Jeesuksesta. 37 prosenttia, alle, alle, 50 prosenttia. Muistakaa, mitä olette luvannut. Tämä nyt ei, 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 nähnyt vaan täältä minä, vaan tännäkin muutkin tahot. Evankelioi, mene sinne, missä on, ja uskalla tehdä sitä, mitä No niin, nyt mennään niin kuin laajemmin pelkoon. musta, musta pelossa on, on ensinnäkin pelko on niin iso asia, että jos sitä vaan puhuu koko ajan, pelko, niin siihen ei saa kiinni. Pelko pitää pilkkoa, ja nyt me pilkotaan se. Ja ensimmäinen asia, mikä minä ajattelen, että on, mikä niin kuin, mitä me pelätään, yksinkertaisesti on elämä... Yksinkertaisesti sitä, että me, me pelätään niin kuin elää, me pelätään olla olemassa. Ja kun vielä me ollaan tekemisissä sellaisen tahon kanssa, joka sanoo, että minä olen. Jeesus käyt, Jeesuskin käytti itsestään tätä Jumalan nimeä, minä olen. Niin jotenkin se, että, että me ollaan. Me, jotka koetaan monesti olevamme vajavaisia ja, ja, ja ahdistuneita ja pelkääviä, me ollaan tekemisissä tällaisen tahon kanssa, joka on. Ja aivan semmoinen niin loistava ja samalla semmoinen karmaiseva esimerkki siitä, mitä on, kun meidän elämämme kohtaa sen, sen Jumalan minä olen elämän. Ja siitä on kohtana se, se tuttu syntiilankeemuskertomus. Mä kerron teille tämmöisen omakohtaisen ää, todistuksen, että joka päivä mä luen tämän syntilankemuskertomuksen. Ihan joka päivä. Koska minusta se on niin oleellinen ja se liittyy meidän elämäämme niin oleellisesti. Ja se selittää sitä, mikä, mitä me ihmisenä ollaan niin, niin selvästi ajattele sitä, että otetaan vaikka tuosta luku, siis yksi muosis kolme yhdeksästä eteenpäin. Mutta Herra Jumala huusi miestä ja sanoi hänelle, missä olet? Herra vastasi, eikö hän, hän vastasi, minä kuulin sinun askeleesi paratiisissa ja pelkäsin. Sillä minä olen alasti ja sen tähden minä lymysin. Jumala oli tarkoittanut ihmisen elämään yhteydessään. Elämä oli hänessä ja me oltiin elämään yhteydessä. Ja kun meillä on tämä elämä, meillä ei ole vaan niin kuin sitä semmoista, niin sitä, että me ollaan niin kuin eksistoidaan, ollaan elämässä, vaan tähän Jumalan antamaa elämään liittyy voima. Jumala oli tehnyt itsensä. Kuvaan ihmisestä ja antanut hänelle yli luonnollisen voiman niin, että hän, hän, hänelle annettiin tehtäväksi vallita meren kaloja. Tuo oli ihana tuo, tuolla tuo kala, jos, jos saat Helisen pyörimään ne kalat vielä sinne, niin se oli niin hieno. Niin, meren kaloja, luontoa, kaikkia, kaikkia kasveja ja niin edelleen. Hän, ja ja ne, ne pystyi niin kuin, hän pystyi nimeämään ne ja hän muisti ne. Ja, Tämä elämän yhteys oli valtava, mutta siihen tuli tämä, tämä saatanan houkutus, jossa saatana houkutteli, että, että syö vielä siitä hyvän ja pahan tiedon puusta, niin sinä tulet vielä enemmän Jumalan kaltaiseksi. Sinä, sinä tulet niin kuin Jumala tietämään. Ja vaikka, vaikka ihmiselle. Sanotti, että hän, hän saattaa kuolla siihen, niin ei, tämä, tämä, oli, tämä oli sellainen liian suuri houkutus. Ja, ja sitten kun tämä tapahtui, niin tapahtui tämä perusjuttu, josta lähtien ihminen on pelännyt koko ajan. Ihminen on pelännyt sitä, että kuka hän on, mitä hänen elämänsä on, mitä kaikkea siihen liittyy. Minä pelkäsin, sillä minä, olin, minä olen alasti. Sen tähden minä lymysin. Ja siitä alkoi se ihmisen jatkuva lymyäminen. Se pelkoon liittyy myös kätkeytyminen. Ja, pel ja ihminen luulee, että kun minä... minä Kätkeydyn elämältä, niin se jotenkin helpottaa. Ja se on just päinvastoin. Jos me elämässä kätkeydymme elämältä siltä yhteydeltä Jumalaa, siltä voimalta ja siltä ja siltä äh, yhteyspiiriltä, niin se aikaan saa sen, että kaikki tässä elämässä alkaakin viitaa, viitata siihen, että me, me ollaan niinku kuoleman omia. Ja te muistatte, mitä, minkälaisia asioita... Tapahtui sen jälkeen. Ää, Jumala sanoi ää, vaimolle, joka sitä käärme petti minut. Herra sanoi käärme, anteeksi, ää, sitten ää, minä panen vainon sinun ja vaimon välille ja sinun siemenesi ja hänen siemenesi välille. Niin. Ja vaimolle hän sanoi, minä teen suuriksi sinun raskautesi vaivat kivulla, pidetään sinun synnyttämään lapsia, mutta mieheesi sinun halusi. On oleva ja hän on sinua vallitseva. Ja Aadamille hän sanoi, että koska kuulit vaimoasi ja söit puusta, josta minä kielsin sinua syömästä, sanoen älä syö sitä, niin kirottu olkoon maa sinun tähtesi. Vaivaa nähden sinun pitää elättämään itsesi siitä koko elin aikasi. Siis tuli ongelmat, tuli vaikeudet, tuli semmoiset niin kuin elämän raskaus. Se, mitä Jumala alun perin tarkoitti, oli, että elämä oli, hänen yhteydessään olisi innoittavaa, se olisi kivaa, se olisi elämä, jos olisi voima, se olisi elämä, jossa olisi inspiraatio, se olisi elämä, jos olisi innostus, niin kuin elää ja, ja, se olisi rikasta, mutta Syntiin lankemuskertomus kertoo siitä, että ihminen valitsi sen, ja sen seurauksen, että hän valitsi oman tahdon tien, sen, että hän jotenkin ikään kuin tiesi tai halusi tietää paremmin kuin Jumala, niin elämä pakeni ja siitä lähtien ihmistä varjostaa koko ajan pelko elää. Pelko olla olemassa, pelko iloita, pelko äh, niin kuin nähdä elämä haasteena, mukavana asiana. Me pelätään, koska me ei tiedetä, mitä tapahtuu. Ja meidän pitää pelätä, meidän pitää lymyytä, meidän pitää kätkeytyä siksi, että me ollaan omassa varassamme. Ja kun me ollaan omassa varassamme, me aina pelätään. Nyt mä en puhu Jumalan pelosta, vaan mä, mä puhun siitä, siitä pelosta, joka on... Ikään kuin meillä sitä, että me pelkäämme Jumalaa, mutta itse asiassa me pelkäämme sitä, miten meidän käy. Elämän pelko on niinku semmoinen asia, joka, joka monta kertaa on, kun a aletaan niinku kaivaa ihmistä ja hänen niinku elämäänsä ja katsomaan sitä, niin usealla on semmoinen syvä epäluottamus siihen, että elämä kantaa. Eikä vain epäluottamus, vaan myös pelko siitä, että mitä ja miten tulee käymään? Se on sama kuin Jukka puhuu tuosta antamisesta, niin me helposti niin kuin pannaan erilaisiin asioihin turvamme ja luotamme johonkin semmoiseen, mistä me tiedetään jo valmiiksi, että ei tämä kuitenkaan kanna, ei tämä kuitenkaan kestä. Sitten mennään toiseen pelon aiheeseen. tekisinkö mä niin, että mä ensin, ensin, lukisin tuon, mikä, on myös mulle niin kuin yksi kaikkein tärkeimpiä raamatun Mutta Mä en tiedä, miten nämä raamatun mitä mä otan esille, onkin semmoisia mulle myös henkilökohtaisesti hirveän merkittäviä. Yksi semmoinen, jonka jotenkin varassa mä oon elänyt monet vaikeat vaiheet elämässäni, niin on tämä jaa. Ja tämä, tämä jae kertoo myös siitä, millä tavalla pelko myös ilmenee meidän elämässämme. Toisaalta tämä juuri kertoo siitä, miten se voitetaan, mutta se myös kertoo siitä, miten se ilmenee. Tämä on Luukas 12.32. Älä pelkää sinä piskuinen lauma, sillä teidän isänne on nähnyt hyväksi antaa teille valtakunta. Toinen asia, missä pelko usein asuu, on siinä, mikä on meidän asemamme, mikä on meidän paikkamme, mikä on meidän paikkamme tässä maailmassa, mikä on meidän paikkamme työpaikalla, mikä on meidän paikkamme perheessä. Ja siitä monet ovat hirveän epävarmoja siitä, että mikä se mun paikkani on. Ja, ja jos taka, tai mitä tahansa tapahtuu sillä alueella ää, niin kuin muutosta, niin se, se aikaa saa meissä semmoisen niin valtavan tarpeen niin kuin jotenkin asettaa uudelleen se meidän asemamme. Ja me, me pelätään asemamme menettämistä ja me pelätään sitä, kuinka me päästään johonkin asemaan. Me jännitetään, saadaanko me työpaikka, me jännitetään sitä, ää, miten meidän jossain jossain, saadaanko joku asunto tai jotain, mutta, ää, ja samalla me jännitetään sitä, että pysyykö se, mikä minulla on, pysyykö minun, minun ystävyyssuhteeni, pysyykö minun perheeni ja niin edelleen, ja ihminen jotenkin on, on hirveän aktiivinen tässä, ja tämä pelko hallitsee sitä, mikä meidän asema on tosi paljon meidän elämässämme. Ää, Kles Andersson aikanaan kirjoitti semmoisen näytelmän kuin Pyhä perhe, jossa oli ongelmana se, että isä ryyppäsi ja koko muu perhe kärsi. Ja kun sitten kerran isä tulikin ja selväksi, niin koko me perhe meni sekaisin ja, ja vaimo rupesikin ryyppäämään. Se, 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 asema siellä, se oli niin, niin tavallaan sekaisin, että se, se, vaati se perhe, että yksi pitää olla alkoholisti. Jos ei se on isä, niin sitten äiti. Joku joka tapauksessa. Meillä on, meillä on suuri pelko siitä sekä asemaan pääsemisestä asemassa olemisesta. Ja, ja tässä auttaa sua ja mua on auttanut, ja mä toivon, että sua auttaa myös tämä lyhyt Jeesuksen lause läheisilleen ja oppilailleen ja meille. Älä pelkää sinä, piskuinen laula. Ensinnäkin tämä, tämä pitää sisällään sen, että me kristityt ollaan tässä, tässä maailmassa ää, jotenkin semmoinen joukko, joka, joka on yksi, yksi ryhmänsä, ja ja kun me katsotaan vaikka tilastoja, me nähdään koko ajan, kuinka, kuinka kristittyjä suhteessa tämän maailman väkilukkuun on vähemmän. Me ollaan piskuinen lauma. Me ollaan vähemmistönä tässä maailmassa. Ja mä luulen, että monella tavalla me ainakin me tunnustavat kristityt rupeamme olemaan enemmän ja enemmän sellainen vähemmistöjuttu. Mutta mutta Jeesus haluaa puhutella sitä, sitä, ei vain sitä, sinua pikkuinen yksilö siellä, vaan pieni lauma. Hän ottaa tämmöisen, tämmöisen äh, äh, paimen kuvan siihen. Älä pelkää pieni lauma. Sinä mä tiedän, että sinä olet pieni lauma, mutta sinä olet lauma ja sinun ei lauma tarvitse pelätä. Ja yksi sellainen asia, mikä karkoittaa asemallista pelkoa, sitä pelkoa, joka liittyy sinun asemaan, on se, että sinä kuulut seurakuntaan. On se, että sinä kuulut soluun. On se, että sinä kuulut kristittyjen yhteyteen, koska sille yhteisölle tulee tämä sana. Älä pelkää! Ja mitä varten ei tarvitse pelätä? Sitä varten, että teidän isänne, meillä on siis isä taivaassa, jota me saadaan sanoa, isä meidän. Ja siitäkin suosittelen, että joka päivä rukoilkaa isä meidän rukous, koska niin Jeesus käski. Ja, ja, ja siinä on valta, valta ja voima siinä rukouksissa. Tämä pikkuinen lauma, piskuinen lauma, sillä on isä, sillä on Jumala, joka isän rakkaudella vaalii tätä pientä laumaa ja hän on nähnyt hyväksi. Tämä ei ole kysymys siitä, mikä on niinku sun pyrkimyksessä johonkin asemaan tai missä asemassa sä oot ollut. Vaan tässä on se, että taivaallinen isä on nähnyt hyväksi. On päättänyt, että minä näen hyväksi. Vaikka tuo, tuo ihmiskunta on langennut Aadamissa ja Eevassa ja, ja lähtenyt omalle tilalle. Mutta minä näen hyväksi, että minä pelastan siitä, siitä tuhoon joutuvasta ihmiskunnasta joukon, joka on se minun piskuinen laumani, joka on se minun seurakuntani, jonka isä minä olen ja joka tuntee ja kokee, että, että okei, okay, hän on meidän isämme. Ja mitä tälle piskuiselle laumalle on luvattu, minkä isä on nähnyt hyväksi, on omasta ajatuksestaan lähtien päättänyt antaa teille valtakuntaa. Ja mitä on valtakunta? Se on Jumalan valtakunta. Ja mitä on Jumalan valtakunta? Jumalan valtakunta on sitä, että Jumala on läsnä meidän elämässämme ja että hän hallitsee, että me saadaan luottaa kaikessa häneen ja että hän opastaa meitä, että hän tuo myös pyhän henkensä kautta sen sen Todellisen pelon, sen Jumalan pelon, sen, sen toivon ja semmoisen sydämen kaipuun, sen jano ja nälän hänen puoleen, joka tyydyttyy vaan siitä hänen pyhyydestään, hänen suuruudestaan, hänen hyvyydestään. Ja tällä tavalla, mä uskon, että tämä jae, ja koko raamattu puhuu siitä, että, että Jumala on antanut sulle valtavan elämän ja se on rikas ja monipuolinen. Ja se, sen kun hyppäät sinne, pere vaan ja virtaa vaan elämä kantaa, koska se on Jumalan antama elämä. Ja sun asemas on poikkeuksellinen. Sä oot lapsi, lapsen asema, sä et ole orja. Sä oot lapsi ja, ja sulla on isä. Ja, ja, ja tämä isä on omasta viisaudesta jostain syystä. Jos mä sanoisin, että mä olisin Jumala, niin mä varmaan olisi antanut valtakuntaa tommosille. Mutta, mutta niin, vaan Jumala päättynyt, meillä ei ole mitään siihen kahta puhetta, ei tarte eikä tarvitse, ei tarvitse keskustelemaan Jumalan kanssa siitä, että okei, että sä oot nyt ehkä, ehkä tehnyt pikkusen väärän arvion tässä. Ei. No sitten tullaankin, nyt on nämä kaksi asiaa käsitetty, tullaan kolmanteen asiaan, joka onkin tuota aika, aika kinkkinen. Elämä, asema. No sitten tullaankin semmoiseen, sitä on sivuttu tuossa evankelioinnin yhteydessä, mutta tehtävä. Jotta tämä tehtävä, joka meille on annettu, onnistuisi, meillä pitää olla elämä ja meillä pitää olla asema. Nämä edellyttää sitä, että tulee tehtävä ja tulee toimiksianto. Ja otetaan tässä mahdollisimman hankalaa kohta, Tämän tehtävän annan kannalta. Luukas 19. Siinä puhutaan palvelijoille uskotusta leiviskästä. Ja sitten siinä kerrotaan sitä, kuinka jollekin oli annettu paljon leivisköjä, ja sitten se, tämä, tämä, jolle annettiin paljon leivisköjä, se kans sai paljon leivisköjä. Ja sitten tuota, niillä leivisköillä, joita sille oli annettu. Ja sitten mennään jakeeseen... Ää, 20. 19:20. Vielä tuli yksi ja sanoi: "Herra katso, tässä on sinun leiviskäsi, jota olen säilyttänyt liinasessa. Sillä minä pelkäsin sinua, koska olet ankara mies, ja sinä otat mitä et ole talteen pannut ja leikkaat mitä et ole kylvänyt. Ja hän sanoi hänelle: oman sanasi mukaan minä sinut tuomitsen sinä paha palvelija tässä jumalan valtakunnan tehtäväksi annossa on niin että jumala antaa sen tehtävän ja antaa myös sen voiman ja mahdollisuuden toteuttaa sen tässäkin tapauksessa tälle tälle palvelijalle oli annettu leiviskä Okei, mutta se mitä tämä palvelija teki oli se, että hän pelkäsi tätä ankaraa isäntää ja pelkäsi sitä toimeksiantoa ja kätkisen sen leiviskän. Ja tämä on yksi paha ongelma myös meillä kristittyinä tänä, tänä päivänä. Me ollaan kyllä saatu, jokainen on saanut Jumalalta lahjoja. Mutta ne lahjat pitää panna käytäntöön. Ja, ja jos me vain pidämme sitä lahjaa, emmekä ota sitä käyttöön, niin on aika kovat tuomiot tässä. Entä tuo mitään pahaa tehnyt? Piti vaikka oikein liinasessa laitto kauniisti liinaseen tuota, leiviskään. Kauniisti piti sitä siihen asti, kun isänsä tuli. tässä on takaisin. Sä annoit mulle, että ole hyvä. Kaunis ajatus. Mutta tässä Jumalan valtakunnassa se, että me jätämme tekemättä. Me jotenkin luullaan, että okei, me selvitään sillä, että ei, ei aiheuteta nyt mitään ongelmia. Ollaan hiljaa rivissä. Ja, niin ei. Se, että siitä on seurauksena se, että pelko sun elämässäsi kasvaa. Päinvastoin, kun sulla on lahja, pane se käytäntöön, niin se pelko, mikä on sitä lahjaa kohtaan ja sitä toimiksi antoa kohtaan ja sitä toimiksi antajaa kohtaan, se rupeaa väistymään. Ja tuleekin, tuleekin se tilanne, että, että, että sä saat tässä elämässä ja varsinkin sitten taivaassa kuulla, että ja 17. Hyvä on, sinä hyvä palvelija. Koska vähimmässä olet ollut uskollinen, niin saat vallita kymmentä seurakuntaa. Ja niin edelleen. Hei, niin kuin mä sanoin viime sunnuntaina, me ollaan täällä maan päällä jatkuvassa työhönottohaastattelussa. Meitä koulutetaan siihen, että sä oot kymmenen. Ää, kaupungin johtaja, tai sadan kaupungin johtaja siellä taivaan valtakunnassa. Ja jos et sä täällä tee mitään, istut, tumput suorina ja odotat, että, että, että kyllä kai nämä pysyy, mitä mä oon saanut. Mä, mä, kätken ja plakkarin ja pidän niistä hyvää huolta, eivät lähde minnekään. Ei se, ei se riitä. Meidät on kutsuttu viemään sanomaa eteenpäin. Ja se, mikä tämän pelko kertoimme niin kuin murskaa, on se, että me ollaan siinä, mitä meillä on. Ei, ei, meiltä, siis että jos sulle on annettu vaan vesilasi, niin Raamattu sanoo, että sinä, joka olet niinku antanut profeetalle tai Jumalan palvelle vesilasi, niin se muistetaan taivaassa. Ajatelkaa. Jos Jumala armo on antanut sulle vaan pelkän vesilasi, No voi voi, sehän on tosi hyvä juttu. Se vanha kertomus Nokian kirkosta, muistatteko, kun aikanaan siellä oli yksi kaveri, joka aina aukas kirkon Ja sitten hän tuli joskus sanomaan, että ei, tämä nyt on kyllä aika pieni tehtävä, että, tämä kirko ove aukasi. Ja sitten hän oli kerran bussissa ja hän, hän tuota, kuuli, kun kaksi naista istui, että mennään sinne Nokian kirkkoon, kun se ovikin aukastaan valmiin. Hän, hän, huomasi, että se, että hän aukaisee ovia, olikin valtava evankeliumisjuttu. Se meni jo eteenpäin siellä. Ihmiset kerto, että siellä on mies, joka aukaisee oven valmiiksi. Ole vähässä uskollinen, katso, hän panee sut paljon vartijaksi. Ja tämä karkottaa sen pelon, tai on karkottamassa sitä että pelkoa, joka liittyy toimeksiantoon ja siihen tuota, mikä sun semmoinen tehtävä tässä kristittynä olemisessa on. Pelkoa voisi pilkkoa paljon, paljon lisää, mutta mä otan vielä yhden asian, joka liittyy näihin, näihin pelkoihin. Mä halusin nyt tällä kertaa tällä tavalla, että mä vähän äh, ikään kuin opetan. Mutta nyt vielä yksi, yksi, pelko, joka on, joka on ehkä, ehkä kaikkein pahin pelko raamatun mukaankin, niin mikä se on? Oikein kuoleman pelko. Me ihmiset, myös me kristityt, pelätään kuolemaa. Ja otetaan siihen yksi raamatun kohta. Ja se on hebrealaiskirje 2, 14 15. Kuunnelkaa heti eka lukemiselta ja seuratkaa sitä. Koska siis lapsilla on veri ja liha, tuli hänkin niistä yhtälaisella tavalla osalliseksi, että hän kuoleman kautta kukistaisi sen, jolla oli kuolema vallassaan. Se on perkeleen. Ja vapauttaisi kaikki ne, jotka kuoleman pelosta kautta koko elämänsä olivat olleet orjuuden alaisia. Tiedättekö, mikä on elämän tarkoitus? Nyt. Ehkä on vaikea uskoa sitä, mutta se on kuolema. Millä ihmeen tavalla se elämän tarkoitus on sitten se kuoli? Koska kuolemassa tapahtuu jotain, jota me koko elämällämme odotamme. Me odotamme Jumalan lapsiksi pääsemistä. Ja se lopullinen todellinen Jumalan lapsiksi pääseminen, jota luomakunta huokaa ja jota me hengen esikoislahjan saaneet huokaamme ja odotamme, on se, että me päästäis Jumalan lapseksi. Ja jotta me päästään Jumalan lapseksi sillä tavalla, että me ollaan taivaskansalaiset, meidän pitää kuolla. Ja jee, koko viikon, tuota, mulla on ollut, ollut mielessä tämmöinen laulu, jossa sanotaan, että Jeesus syntyi tänne kuollakseen, uuden yhteyden luodakseen ja niin edelleen. Äh, Jeesus syntyi tänne sitä varten, että hän kuolisi. Ja mitä vielä? Hän syntyi tänne sitä varten, että hän kuolisi sinun puolestasi. Tai vielä paremmin sanottu mielestäni on se, että te voitte yhdessä kuolla. Ja että teidät yhdessä haudataan. Mutta teidät on syytä myös yhdessä nostaa ylös ja sen tekee Jumala armossaan. Ja tässä kuolemassa jekutetaan perkelettä. Pannaan Perkele menemään omaan halpaansa. Ja tulee voitto, jota se ei luullut, että se voi saada. Me luettiin sitä raamatun alusta, kuinka, kuinka Perkele suunnitteli sen, että ihminen halusi tulla Jumalan kaltaiseksi. Ja koko tämä kirous, koko tämä maailman vaikeus, kaikki nämä äh, ihmistä raastavat pelot tulivat hänen osakseen. Mutta. Sitten tapahtui se, että Jumala lähetti oman poikansa. Raamatussa sanotaan, että, että Perkele on kuin kiljuva leijona, joka, joka niin kuin saalistaa ihmisiä. Ja, ja loppujen lopuksi, tuota, kun sitä on tutkittu, niin ihmiset tajuisivat tämän Jeesuksen vertauksen. Siihen aikaan oli siellä alueella leijonia ja ne, ne piti ääntä. Sitä varten, että, että tai jotenkin ne, niin ihmiset tajuu, että nyt on leijona liikkeellä. Tämä leijona pitää niin kuin, ääntä ja se haluaa niellä sinut. Ja mitä se käyttää yhtenä kaikkein pahimpana aseenaan, tähän murinaan viitaten, hän pelästyttää sinut. Hän tahtoo pelästyttää ja syödä sinut. Sä lähet sieltä lymypaikasta se, ja sitten se. Hop. Mutta nyt mä näytän teille, miten, miten niin kuin, niin kuin valtavan, niin kuin, jos voisi sanoa näin ovelasti ää, tuota, Jumala tämän pelastuksen meille hommassa. Tämä on nyt kuvataan, mitä tässä on. Jumala, mehän, Jumala ei kuvata, ja Jumala on paljon suurempi kuin tämä pieni palkki tässä näin. Mutta ajatellaan nyt, että tässä on jumaluus tässä näin. Ja tuota, saatana sen kyllä näkee, missä on Jumala. Me ei nähdä, mutta saatana tietää sen kyllä. Demonit pelkää kauhistus, Jumala on läsnä, pakenevat. Jos Jumala tulee niin sitä ajamaan sitä paholaista, ei huomata, mutta Jumala tekikin niin, että hän lähetti oman poikansa Jeesuksen ihmiseksi. Ja tämä Jumala sai ihmisen muodon. Tämä on vähän sama kuin olisi joku, joku tabletti tai joku kapseli. Ja se lääke olisi siinä, sen ää, tuota, kapselin sisällä sitten olisi siinä kapseli ympärillä. Ja, ja tuota, sitten paholainen näkee, että haa, tuolla on ihminen. Haa, minä nieläsen hänet. Haa, minä nielasen koko, koko tabletin. Ja siinä perkele menikin halpaa. Kun se söi sen tabletin, siellä olikin Jumala sisällä. ja niin toteutuu se profetia, mikä oli tuossa alussa, että, vaimon siemen rikki polkee käärmeen päin. Ja peloista ja kamaluuksista viimeisinä kuolema, joka, on, joka, liittyy, että hän kuoleman kautta kukistaisi sen, jolla on kuolema vallassaan. Se on perkeleen. Eli tämä Jeesuksen, Ihmiseksi tuleminen, lihaksi tuleminen oli sitä, että hän sai mahdollisuuden kukistaa saatanan omalla voimallaan, omalla jumalallisella auktoriteetilla. Ja sinä voit mennä niin kuin mieluusti kuolemaan hänen kanssaan, koska kuolema missä on sinun otasi? Sillä elämä on minulle Kristus. Ja kuolema voittuu. Noustaan kaikki ylös. Heikki, mä pyydän suota. Että... Hei, meitä on täällä paljon tänään ja mä uskon, että täällä on monia semmoisia, jotka on, jotka on pelon vallassa jotka on, jotka on siinä, että, että, se kauhein pelko, mikä on, että, että, on monella, että mä joudun helvettiin. Että, että mä olen, mä olen, äh, mennyt pois Jumalan yhteydessä, tai mä en ole ollutkaan Jumalan yhteydessä. Tai sitten, mä olen, mä olen kylmällä paikalla, mä, olen, mä olen äh, mä en ole... Äh, mä oon pistänyt leiviskät Liinasee ja siellä ne pysyy. Tänään, jos susta tuntuu siltä, että sä oot kuin tyhjä viiva, ei ole mitään, ei ole elämää, ei ole toivoa, ei ole tehtävää, ei ole mitään näistä, ei ole asemaa, niin tänään tapahtuu se että Jumala rakkaudellaan tulee ja lävistää sun elämässä. Ja siinä pienessä hetkessä, kun sä tuut tänne eteen, niin Jeesus tulee sun elämän Herraksi. Sen jälkeen kaikki on mahdollista. Jos sulla on pienikin kutsu nyt päällä, että voiko mä voisin, uskaltaisin tulla tänne eteen, niin voita se pelko nyt. Ja muistatte, miten velo voittaa sillä tavalla, että tekee sitä, mitä pelottaa. Siksi lähden nyt tulemaan. Sinä, joka haluat antaa elämäsi, jos sinä, joka haluat palata takaisin. sinä, joka otetaan leiviskä pois. Panaan käyttöön. Tule! Lähde liikkeelle! Heti vaan! Nyt! Tule! Jeesus kutsuu! Nyt saa tulla!